Jaa, ai mitä saa ensimmäiset 100 tilaajaa YouTube-kanavalla? No se ei ole kovinkaan vaikea juttu. Ja mä lähtisin rakentaa aiheesta. Määräillä aihe. Jos mä teen tänään kanavalle Minecraft-videoja ja huomenna sääennustuksia, niin eihän sinne kukaan osaa tulla tai nauttia mun sisällöstä. Mut jos mä pitäydyn Minecraftissa, niin sittenhän se alkaa jo houkuttelemaan Minecraft-ihmisiä sinne sisään. Mut se ei ihan vielä riitä. Vaan mun tarvitsisi miettiä, että millä tavalla mä pelaan sitä Minecraftia. Ja sitä kautta mun pitäisi miettiä, että no kenellä mulla olisi sit jotain näytettävää ja annettavaa. Et jos esimerkiksi meitsi Juha Antti 40V rupesi vetämään Minecraftia, niin mä lähestyisin sitä aikuisia väestöä siinä, vähän vanhempaa, jotka esimerkiksi nauttis, että miten Minecraftissa voi rakentaa ja luoda mekanismeja, ehkä jotain insinöörisisältöä. Tämmöstä mä lähtisin rakentaa nelikymppisenä Minecraft-pelaajana. No sit sitä 100 tilaajaa, niin se ei riitä, että on pelkkä aihe, sit pitäisi tehdä videoita. Mä sanoisin, että tehdään semmonen helppo tavoite, että 100 video. Otetaan jokaisesta videosta yksi tilaaja sisään, sit siinä mulla on 100 tilaajaa. Ja se tekee mulle sen, että mä kehityn. Jos mulla ei ole 100 tilaajaa tänään täynnä, tarkoittaa sitä, että mä en ole vielä kovin hyvä tubettaja. Tai mä en ole vielä valmis tubettaja. Mun pitää treenata. Mä tein niitä Minecraft-videoita niin paljon kuin mä pystyn. Tai niitä kannattaa tehdä omassa arjessa. Ja sit mä teen. Mä pidän mielessä mun aiheen, mä pidän mielessä mun yleisön. Ja mä haluan kertoa tarinoita. Esimerkiksi rakennetaan Eiffel-torni Minecraftissa. Ja sit rakennetaan. Tehdään yksi video, kaksi video, kolme video. Kuinka video siihen nyt sit menee siihen Eiffel-torni rakentamiseen. Niin kun tarinana tosi yksinkertainen, hei, lähdetään tekemään Eiffel-torni, kerrotaan vähän, että miten mä meinaan sen tehdä, ja sit lähdetään tekemään. Sit me jossain kohtaa päästään siihen, että se Eiffel-torni tuli valmiiksi, niin sit ruvetaan mehustelemaan siinä lopuksi, että tämmönen tästä tuli, ja oli muuten aika työlästä, ja on hienoja yksityiskohtia, ja niin poispäin. Ruokitaan sitä meidän yleisöä. Ja tämmösiä videoita tekemällä ja toistamalla mä alan hoksaamaan se, että miten se aihe, mikä sillä on merkitys, kuinka hyvin mä tunnen sen mun yleisön ja mä alan oppimaan, että minkälaisia tarinoita mun kannattaa mun yleisöllä kertoa. Mä en voi julkaista videota, jossa on vaan, että hei, Eiffel-torni Minecraft. Ei kiinnosta ketään. Se on vasta aihio. Mun pitää kertoa, että miten me tehdään. Me pitää joku haaste siihen rakentaa tai tee se itseohje, Lego-tyyppinen lähestyminen tai joku vastaava tehdä siihen. Ja siitä alkaa tulla. Ja sit kun mä oon niin sen hoksannut, että okei, no mites mä teen houkuttelevan videon Minecraftissa Eiffel-tornin rakentamisesta, niin mä alan hyödyntää tätä samaa logiikkaa muihinkin videoihin. Hei, rakennetaan Notre Damen kirkko. Se joka palo, rakennetaan se Minecraftissa yhdessä. Mennään tekemään se. Ehkä mä voisin tehdä sen live-lähetyksenäkin. Sitten riittäisi ehkä aiheuta siihen, että hei, tuu mukaan neuvomaan, miten Minecraftissa tehdään Notre Damen kirkko. Aika kova. Sitten se voisi olla tämmöistä vähän, kun mä tiedän mun yleisön, ne on vähän vanhempaa, ne on vähän rauhallisempia, ne ei ole enää lapsia. Niin ne ehkä arvostaa sitä, että siinä voidaan vähän keskustella, että miten sitä sitten tehdä tai ei tehdä ja mikä on tärkeää. Mikä siinä Notre Damen kirkossa ylipäätään on niin siisti? Pisan kaltevaa tornia. Burj Khalifa, voi maailma on auki, sen kun tehdään vaan. Siitä mä lähtisin. Sen jälkeen mulla tulee toistoi, mulla alkaa muodostua se yleisö. Ja apropoo, mulla on 100 tilaajaa ennen kuin kerkeä kissaa sanoa. Tsemppi.